No niin, mennään tästä suoraan kotiin. En tiedä yhtään. Mitä tuo ääni oli? Ei mitään. Okei. Koska mä kiinnostaa. Minkälainen tää sää on tällä pakkasella? Se nämmönen mun kaveri, kun se toi mut kotiin. Ja tällaista sisältöä uudella kameralla. Ja nyt käydään hakee. Jos on postia tullut, mennään katsomaan, onko postia tullut. Ja mä närästään, tää ei oo kivaa. Ja inhoan tätä närästystä oikeastaan. Eniten. Ja katsotaan, onko tullut postilaatikko? Mitä? €200 maksoi tästä kamerasta. Ei tullut postia. So good. Ja mua on niin kylmä, että suoraan kotiin tästä. Mä tiedän, että kotiin. Ei muuta kuin kotia. Okei. Oho. No niin. Päästiin kotia. Yeah. Kotia päästiin. No niin. Täällä ollaan kotona. Takka tuli sanotusti. Mutta ei ollut takka tuli. Vaan minun oma rakas HomePod. Never mind. Mutta joo. Kiitos teille, kun katsotte tätä videota. Muista tilaa kanava ja tykätä videosta. Se olisi heipäti hei. Mä mietin, mikä nappi tää on. En mä tiedä, kun mä harjoittelen vasta tässä kameran käyttöön.